Amerikan ilmavoimien taitolentoryhmä kävi Helsingissä antamassa näytteen taidoistaan. Kaivopuiston rantamat olivat kolmena päivänä kansoitetut, kun koneet lensivät Suomenlahden rantaviivan tuntumassa. Henki taisi monelta salpautua, kun Skyblazers-taitolentäjät kiisivät yli 800 kilometrin tuntinopeudella uskomattoman tiiviissä neliössä. Koneiden välillä oli ajoittain vain 90 senttiä. Koneet suorittivat tynnyrikierteen, silmukan, yliolan kierteen, koko ajan neliössä pysyen, siirtyivät vinoriviin, siitä jonoon sekä suorittivat erään vaikeimmista taitoliikkeistä vaakakaarron 60 asteen kallistuksella. Muodostelman johtajana toimii 28-vuotias Pat Kramer. Kahta lukuun ottamatta kaikki ovat naimisissa ja heillä on yhteensä 12 lasta. Pommin räjähdys oli viimeinen numero ja se saatiin aikaan panemalla koneiden jälkipolttimet toimimaan. Äänivallin ylittäminen edellyttäisi 1200 kilometrin tuntivauhtia ja se taas tietäisi ikkunoiden särkymistä, joten äänivallia eivät koneet esityksissään rikkoneet.